tullaan tuota siltaa pitkin ja näin. Kaupungissa sitten jatketaan hyvällä turvalla, mennään Noljakkaan asti ja Rantakylään. Siellä on paikkoja sitten lisää. Joo. Rantakylä ja Noljakka on silleen vähän vieraampaa, siksi siellä on ehkä toisaalta hauskempi taas sitten käydä, koska kuitenkin jotenkin tullut niin varrella elettyä, niin aina plussaa kun pääsee uusille paikoille. Korvauspaikkoja, niitähän on kaikkialla, se on pelkkä asfalttikin, niin siitähän lähtee jo paljon, mutta tietty objekti on aina plussa. Tuukan kautta lähinnä ja sitten katon netistä niitä kaikkia videoita. Siellä katsoin, että oli vähän siistin näköistä ja pitäisikö itsekin kokeilla joskus. Sitten lähti. Telkkarista tuli pari vuotta sitten jonkinnäköistä ohjelmaa parkourista. Taisi tulla Jyväskylästä vai Mikkelistä jostain. Jyväskylän porukkaa. Jostain tuli juttu parkourista ja sitä sitten netistä tietoa ja ulos juoksemaan. Ja no Ottoa voi syyttää siitä, että näin on tässä, että tosiaan Otton kanssa oltiin silloin samassa koulussa ja puhui yli ja no sitten Istahin internet tai nykynuorison turvallinen kotiväline, niin sieltä löytyy melko kattavasti www.parkour.fi. Ihmiset lähinnä katsoo vähän oudosti, että mitä ihmettä ne tekee. Niin, joskus kehäsee vähän se. Tää alkaa pikkuhiljaa levitä tää parkour sille yleisempään tietoon, että ihmiset rupeaa tietämään mitä tää homman nimi on. Niin, että kun ne kerran näkee sitä, niin ei se sen jälkeen ne ihmettele sitä. Ja sit just, että joskus saattaa tulla tyyli se pahin kommentti, jos joku ihminen katsoo, ehkä vanhempi väki, niin ne tykkää sit kertoa, jos ne on kuullut jostain, niin sanoo, että hei parkouraa, tai jotain tällaista, vaikka niin sen kummempaa asiaa olekaan, mutta kuitenkin semmoinen, että ehkä vähän silmäänpistävä laji suhteessa siihen, että ihmiset kävelee kadulla. David Pelle, lajin kehittäjä, siis keksijä, se on vääntänyt sen jostain Ranskaahan, se on varmaan alun perin sitten sieltä päin. Ja ne teit armeijaan kun päästään, niin sittenhän siellä on se armeijan esteraja, niin se on taas koolla vai onko se parkour, mutta kuitenkin, että niitä löytyy teoriaa, mutta ei olla ihan itse varmaa kuitenkaan. Itse miettii sitä, että se on parkour, eli parkour, joka on sitten puisto meidän, joten tämmönen pieni filosofian puoli tuohon. Lähtöisin Ranskan Lissesistä, elikkä David Pelle asusteli siellä ja isä on palomies ja sitten eteni tälleen kattoja pitkin ilmeisesti jokseenkin ja Pelle sitten innostui ja lapset, niillä oli tää peruslapsi ei ihan aina kävellä katua pitkin, vaan se sitten tykkää kävellä siellä seinillä ja käy vähän näpläämässä joka kadetta, niin pojat ei kasvanut isoksi ja sit se siitä lähti kai Britannian kautta leviämään aika nätisti ympäri maailmaa, että nyt löytyy ihan Kiinasta, Suomenkin eksy 2002 suurin piirtein. Ja perustettiin SPY-järjestö, joka sitten on tää parkour-yhdistys. Niin, parkourin tää emojärjestö oli Suomessa. Ja liittymisetuna niin saa tietää sitten kun tapahtuu jotain isompaa, niin saa tietää sen ja tietysti velvoittaa sitten noudattamaan sitä sääntöä, että mitä ei hajoteta ja ollaan nätisti ja taas pidetään kuitenkin hauskaa ja edetä. Se vaatii kengät. Avointa mieltä paljon ja Into ja sit se ehkä, että siihen pikkuhiljaa sit saattaa jäädä sen verran koukkuun, että pitää ruveta se semmonen kehon ylläpito, että sit pystyy niinku tavallaan kehittyä siinä lajissa. Niin tavoitti sitten, että tehdään kaiken maailman sarjoja ja muuta, että jalat kehittyy ja pystytään hyppäämään korkeammalle ja päästään käsillä erilaisista paikoista. Kyllä se vähän niinku koon puolesta vähän näkyy, että ei pysty menemään niistä ihan korkeimmista ja jos sitten Tuukka ja Otto pystyy menemään, että pitää kehittää joku oma tapa aina mennä siitä. Kyllä se menee ihan hyvin perässä sitten. Se tosiaankin, että aina ei tarvitse sitä kaverin reittiä pyyhkiä. Ei se ikään ole siinä se tärkein. Meillä on maanantaisin salivuoro, niin siellä ehkä enemmän treenataan, että pihalla ollaan enemmän silleen, että tykkää kuitenkin edetä. Mutta no varmaan Tupla King Kong on semmoinen, mitä yrittänyt tässä työallaan vähän yrittää saada sujumaan, mutta sitä tulee sitten aina hakattua sillä se 1,5 tuntia aika paljon. Takapiha on hyvä paikka aloittaa se harjoittelu, että sieltä sitten pikkuhiljaa edetä sinne kaupungin puolelle.
siellä kaupungissa pitää olla sitä ylimääräistä pokkaa, että joku jaksaa vetää ne verkkarit päällä sitä kaiteesta, että ei kumminkaan niinku konnissa ihan perusvetimissä varmaan vetää. Farkut voi revetä aikana. Perustemppu lähtee manki käsien välistä. Eero teki. Joo, se on se, sitten ne kädet eteen ja sitten jalat sitä välistä ja toiselle puolelle alastua. Yleensä kaiteiden yli. No valtit yleensäkin. Elikkä valtit on näitä jonkun esteen yli tai kaiteen yli menemisessä käytetään apuna käsiä ja näitä käytiin läpi kaiken näköistä tuossa King Kongia ja Lazy Valttia ja tämmöstä. Niin. Joo. Ja sit just sekin pitää ottaa huomioon, että aina ei tarvitse mennä yli, että koska parkour on semmoista, että se ei tarvitse niinku, siis saat käyttää sitä mieltä, niin se voit mennä alle, että kukaan ei pakota sinua menemään mistään. Ja just se, että kaveri meni tosta, niin sitä voi vaikka valita sitten toisen paikan, mistä pyyhkii itse. Ja siksi esimerkiksi aliin meneminen, jos on kaide, niin se saattaa joskus olla tosi hauskaa mutta missä nimessä valtit ei ole ainut. Mutta niin, se on yksi yleisiä aina voi silleesti vetää joko se helpomman reitin tai sitten vähän kehittää sitä niinku liikehdintä sitten vetää jonkun vaikeamman reitin. Sulavuus on parkourissa ja just se, että pyritään tekemään ei yhtä temppua, vaan se, että saadaan se ensimmäinen temppu ja siitä se etenee sitten hyvin seuraavaan. Ja näin. Pelata ja pelkääminen on tervettä, että parkourissa tosiaan kun tää nyt ei haluta olla ekstriimiä tai mennä tappamaan itseämme, vaan parkourissa on edetä nätisti ja kuitenkin tyyliä se eteneminen on se pääpointti ja missään nimessä niin jos kannattaa käydä katsoa ensin, että mistä ollaan menossa ja mitä siellä alla on ja siinä vaiheessa kun ollaan siellä katsomassa, niin miettii, että onko minusta tähän ja jos on, niin jos ei ole, niin lähdetään pikkuhiljaa rakentaa, että voi käydä jossain muualla harjoittelemassa ja sitten tulee niinku siihen paikkaan, että nyt tää menee. Eli omat rajat pitää, tai ne kannattaa ainakin ottaa selville ennen kuin lähtee minnekään korkeammalle tai suurempaan paikkaan tekemään, että pystyy sitten varmasti tekemään sen. Ja yleensäkin kun liikettä tekee, niin sitä ei saisi jättää kesken, koska loppuun asti kun menee sillä samalla mielellä, niin se menee paljon helpommin läpi ja